Anna, pitkä matka on tultu taas tähän pisteeseen, playoffit alkamassa. Mikä on konkari fiilis? Hyvä fiilis, kun alkaa oikeat pelit ja tärkeitä pelejä edessä. Ja aika vaiherikas kausi, miltä se tuntuu, että ollaan ylipäätään tässä pisteessä. Nyt tavallaan urku auki vaan ja pelkästään voitoista pelata. No joo, et kyllä on ollut kaiken näköistä kommervenkkiä kauden aikana, mutta tällä hetkellä varmaan kaikki nauttii siitä, että pääsee pelaamaan. Ja no hienoa, kun täälläkin on vielä yleisöä, niin saadaan vähän lisäpotkua siitä. Ja just sitä, että ei muuta kuin mennään täysillä eteenpäin. Game 1, mitkä asiat on tärkeitä? No joo, että mun mielestä aloitetaan vahvasti, että se on tosi tärkeää, että näytetään, että ollaan kova joukko ja pelataan kovaa. Ja pelataan fiksusti, että se on varmaan täällä tärkeää, että ei tyhmiä menetyksillä keskialueella ja heitellä sitä kiekkoa päätyy ja päästään sitä kautta niin vastustajan päähän. Että aika simppeli peli pitää aloittaa ja siitä se lähtee. Mietitään viime kausia, viime kevättä ja tätäkin kautta. Jokerit on pelannut ihan hyviä pelejä tässä hallissa. Mikä merkitys sillä? No joo, en tiedä. Tuntuu, että täällä monesti kyllä Jokerilla kulkee. Että mistä se johtuu, niin en tiedä, onko hyvä jää vai mikä. Mutta joo, että se on ihan hyvä merkki ollut meille. Täällä pystytään pelaamaan hyvin. Loistavaa. Kiitos. Jokereiden playoffs-matkalla mukana.